Ville Hankseista, moikka moikka. Hei, lämpimät kesäterveiset täältä aurinkoisesta Phuketista. Ollaan tällä kertaa Caron Beachillä. Uskomattoman kauniit maisemat, hyvä meininki. Ollaan täällä nahkaa käristelemässä. Kyllä, aikamoista meininkiä. Ja mullekin Joelilta kaikille terveisiä, lämpimiä terveisiä. Oli aika hurja juttu äsken. Me oltiin tuolla meressä uimassa. Mä kerroin just juttua, että kun mä olin Miamissa, niin siellä näin hain. Ja samaan aikaan mun ja Samuli ja Matin jaloissa oli tiikerihai. Aika moista. Tuli kiire pojilla. Joo, siis 5 päivää on oltu täällä ja me ollaan pari keikkaa tehty jo. Ja itse asiassa keikat on mennyt tosi hyvin. Ainakin meidän osalta, eikö kaikki muillekin on mennyt? Kyllä. Kyllä, siis ja on ollut ihan hyvä meininki. tosi kiva on ollut vetää keikkaa, niin kansainvälistä porukkaa täällä ja aina se on makea, että saada ihmiset villiintymään. Siitä saa itekin energiaa. Matkahdemat alussa. Eikä siinä mitään, pitäisikö meidän käydä uimassa nopsaa? Hei, Kuulostaa hyvältä. elikkä vielä kaikilta meiltä terveisiä sinne Suomeen. Ilmeisesti, mikä mä oon kuullut oikein, niin siellä on pakkasta aika paljon. Täällä on 30 astetta lämmintä. Pitäisikö meidän lähteä uimaan? Käydä ottaa pe. Hei, jätetäänkö plehat tähän näin? Niin. Ottaaks joku plehat siitä? Eikö mennä?